Moi, se on Veera ja me saatiin lauantaina niin tässä on. Mut joo, me saatiin lauantaina todistukset. Ja menin nyt sinne eikä mitään kertoa, niin näytin. Käyttämisnumero oli 8 ja sitä kirjallisuus oli 8 ja se suomen kieli ja kirjallisuus oli 8, matematiikka 8, englanti A1 8, ympäristö 5, uskonto elämänkatsomustiedto 6, historia 5, kuvataide 7, liikunta 7, käsityö 7, musiikki 7. Ei käyttänyt sain 8. Olen käyttänyt hyvin. Ja no. Joo, mä tiedän, mä silloin viime kevät juhlat totta kai. Silloin kun mä olin 4. Olin silloin olisin 4, jos oli 4. Niin. Okei, olisin 4 vai olisin 5. Miten mä en muista? Ei se kyllä 4. Ei se kyllä 4 voi olla. Mut joo, mä vaan näytin nyt tän mun todistuksen, niin se oli Veera ja moikka!